poistuu. Lisäksi muun muassa lapsilisiin tulee noin 8% leikkaus. Presidentti Sauli Niinistö saa virka- ja kokousmatkoihin ensi vuonna nykyistä vähemmän määrärahaa. Eläkeläispresidenttien menot pysyvät ennallaan. Valtio käynnistää ensi vuonna 4 uutta väylähanketta, selviää valtiovarainministeriön budjettiehdotuksesta. Hankkeet ovat Riihimäen kolmioraide, Helsingistä Riihimäelle kulkevan rataosan parantaminen, Savonlinnan syväväylän siirtäminen sekä kolmostien parannus Laihian kohdalla. Limingassa Pohjois-Pohjanmaalla on sattunut 3 auton kolari valtatie 8. Alustavien tietojen mukaan ainakin 1 ihminen on kuollut ja 2 loukkaantunut. Onnettomuudessa oli mukana lempikappaletta ehdollinen listalta, niin siinä kohtaa valitset sieltä sivupalkista kappaleen, kirjoitat siihen ja valitset sen listalle. Käyt Facebookissa pistämässä sitä vähän linkkinä kavereille, että hei, käykää äänestämässä tämmöstä. Löysin hyvän kappaleen, jota haluan kuulla, ja vielä pystyt mahdollisesti myöskin omistamaan sen kappaleen, jos se on sinulle rakas kappale tai joku hääbiisi tai muuta vastaavaa, tai haluat kertoa sillä kappaleella jollekin vastakkaisen tai saman sukupuolen edustajalle, että olet rakastunut häneen. Mutta nyt mennään eteenpäin. Tällä tunnilla tulee hyvää musiikkia ja tullaan mä täällä läpi sen. Ja Löfisä antaa teidän valita kappaleet, niin saadaan mahdollisimman paljon biisejä linjoille. Menkää valitsemaan. Iskelma.fi kautta kansanvalinta. Kansanvalinta. Kännykässäsi. m.iskelma.fi